nimenomaan, että sinä löydät myrskyn keskellä rauhan. Ja sen tähden mä haluan puhua tänään näistä myrskyistä, johon meidät kaikki viedään aina vuorotellen. Ja sen takia on erittäin tärkeää tietää, että mihin Jumala pyrkii näiden myrskyjen kautta meidän elämässä. Me rukoillaan vielä, että sana saisi puutella meitä ja se saisi todella koskettaa ja vaikuttaa meidän sydämiimme. Herra, kiitos jokaisesta, joka on tullut tänne tänä iltana, ja mä pyydän sen Jeesuksen nimessä, että no, sanasi koskettaa ja ennen kaikkea vaikuttaa meidän elämäämme niin, että jokainen voi kokea, että se puhuu nyt minulle. Tämä sana puhuu suoraan minun sydämeeni, ja se on tarkoituskin. Kiitos, Herra, anna profetian hengen vaikuttaa niin, että jokainen voi kokea, että henki elpyy, minun henkeni elpyy tänään. Anna, Herra, tiedon avaimia. Ja pyydäisä Jeesuksen nimessä tiedon avaimia, jotta tämä sanoma voisi tuottaa joka ikiselle sen hyödyn ja sen kasvun. Että jokainen voisi kokea, että hei, minäkin pääsen eteenpäin. Mä sain avaimia oman elämäni sellaisiin solmuihin ja lukkoihin. Ja kiitos Jeesus siitä, että sä olet ongelmien ratkaisija. Sinä et ole ongelmien aiheuttaja, vaan sä oot ongelmien ratkaisija. Me ollaan niitä ongelmien aiheuttajia. Mutta kiitos Jeesus siitä, että sä voit vaikuttaa tänään niin, että me saamme enemmän ratkaisuja Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Profeetta Hesekiel kohtasi kerran pyörren myrsky, joka tuli pohjoisesta hänen elämäänsä. Ja aina kun me kohtaamme Herran elämässämme ja Jumalan henki tulee meidän elämään meidän yllemme, hän tuo samalla myöskin pyörren myrsky meidän elämäämme. Sen takia, että meissä on kuolemaan asti, meissä on häntä vastustavia tekijöitä. Ja Jumala haluaa nujertaa ne, mutta samalla hän haluaa vahvistaa sun henkeä, hän haluaa voimaannuttaa sua, että sä voit kokea oikein, että hän ei nujerra meitä, vaikka me ollaan joskus neuvottomia, me ei olla koskaan toivottomia. Onko mut äänet olisi säädetty liian kovalle? Ei. Okei. Teidän, mutta teidän on kyllä mulla monitorina, se alkaa heti näyttämään. Aha, okei. Nyt monitori antaa neuvoja vielä. Joo, hyvä. Se on 1:4, ihan oikein. Ei se mitään, se on kuitenkin kirjoitettu tuohon noin. Ja minä näin. Ja katso, myrsky tuuli tuli pohjoisesta, suuri pilvi ja leimahteleva tuli. Ja pilviä ympäröitsi hohde, ja tulen keskeltä näkyy ikään kuin hehkuvaa malmia keskeltä tulta. Ja mä katsoin myös alkutekstiä tässä, niin se kyllä puhuu todellakin niin kuin sähkön lähteestä. Siellä on ajin, eli lähde, ja toi malmi voidaan, se voisi sana, voidaan kääntää myös sähköksi. Pointti on tämä, kun Herra tulee meidän elämäämme aivan samalla lailla, kun tämä pyörren myrsky laskeutui ensimmäisenä helluntaina seurakunnan ylle, niin se toi valtavan voiman, mutta se toi myös muutoksen jokaisen elämään. Monet täällä tänään, mä tiedän, että sä oot tullut tänne hakemaan muutosta elämääsi. Ja jos sä etsit ja todella kaipaat sitä, että Jumalan käsi laskeutuu sun ylles ja alkaa ohjailemaan sun elämääsi ja alkaa tekemään muutoksen sun elämääsi ja tuomaan rauhan, pysyvän rauhan, niin silloin meidän on hyvä tietää, että Jumala tuo myöskin meidän elämäämme myrskyä. Hän ottaa, riisuu meiltä pois niitä tekijöitä, mitkä varastaa meiltä rauhaa. Mä oikein haastan sut miettimään tänä iltana, mitä on ne tekijät sinun elämässäsi, jotka pyrkii varastamaan sulta rauhaa. Meillä voi olla niitä siihen asti, kunnes Jumala on saanut meiltä riisuttua ne tekijät pois. Ja sen jälkeen se rauha on pysyvää. Kuka kaipaa pysyvää rauhaa? Ja jos joku ei nostanut kättä, niin mä se joudut puhutteluun. Koska sitten on jotakin pielessä pahan kerran. Profeetta Hesekiel joutui myrskyyn, ja me nähdään, miten Jumala kasvattaa. Jumalalla on aivan käsittämättömiä kasvatusmenetelmiä, ja niitä tulee esiin Raamatussa monen profeetan ja Jumalan miehen ja Jumalan naisen kohdalla. Hän on kasvattanut
todella monella eri tavalla. Ja tässäkin me nähdään luvussa 3, missä täällä kerrotaan, kuinka Herran käsi oli väkevänä profeetta Hesekielin yllä. Hän ensimmäisen kerran kohtasi Jumalan voiman elämässään, ja tämä pyörre myrsky tuli hänen yllensä ja alkoi muuttamaan hänen elämäänsä. Tämä sama pyörren myrsky on tullut mun elämääni, ja tämä sama pyörren myrsky voi olla sinun elämässäsi juuri nyt tällä hetkellä. Ja sä voit ajatella, että sä oot helisemässä sen kanssa. Ja sä voit ajatella myös näin, että miten ihmeessä mä selviän näistä vaikeuksista, joihin mä oon joutunut. Mutta mä väitän nyt, ja mä haluan, että sä löydät tämän ajatuksen, mitä mä pyrin tuomaan tänä iltana esiin, on se, että tämän pyörren myrskyn keskellä, missä sinä olet, voi olla täydellinen rauha ja lepo. Ja se täydellinen rauha ja lepo, mikä sä voit löytää sieltä, johtaa siihen, että sä alat kuulemaan Jumalan äänen. Ja kun sä alat kuulemaan Jumalan äänen, sä alat saamaan ratkaisuja elämässä ongelmiin. Niin kauan kuin me elämme sen myrskyn laita-alueilla, siellä missä on kaikkein voimakkain tuuli ja eniten ongelmia, me emme kuule Jumalan ääntä. Herra opettaa tässä profeetta Hesekielille niitä seikkoja, että miten hän voi löytää rauhan siellä, missä häneltä otetaan kaikki tämmöiset luonnolliset asiat, mistä hän oli iloinut pois. Ajatelkaa, Jumala antaa profeetalle semmoiset ohjeet tässä, että minuun tuli henki ja nosti minut jaloilleni. Ja hän puhutteli minua ja sanoi minulle, mene sulkeudu sisälle huoneeseesi. Ja sinä ihmislapsi, katso, sinut pannaan köysiin ja sidotaan niillä, niin et voi mennä ulos heidän keskuuteensa. Ja minä tartun sinun kielesi suusi lakeen niin, että mykistyt, etkä voi olla heille nuhtelijana, sillä he ovat uppiniskainen suku. Jumalalla on käsittämättömiä tapoja kasvattaa ihmisiä. Hesekiel tehtiin mykäksi. Miksi? Sen tähden, että hän ei osannut vielä puhua arvokkaita sanoja. Jumala otti häneltä kaikki puhekyvyt pois. Sen takia, että hän oppi olemaan hiljaa niin kauan, että hän sai Jumalalta niitä arvokkaita sanoja. Ja kun hän sai ne oikeat sanat Jumalalta, sitten Jumala avasi hänen suunsa ja hän meni puhumaan vain ne sanat, mitkä Jumala oli hänelle antanut. Ajattelepa. Eikö se olisi mahtavaa, kun mäkin pääsin tämmöiseen kouluun? Sä et pystyisi puhumaan sanaakaan, niin aina kun tulisi arvoton sana, niin sä olisit mykkä. Ja sä miettisit hyvänen aika sentään, kun ei tule yhtään sanoja suusta. Ja sitten sen jälkeen aina, kun tuli syviä sanoja, että oo, mä rakastan Jeesus sua, niin se tulikin ulos ja se pystyisi puhumaan niitä hyviä sanoja. Kuka kaipaisi tämmöistä lahjaa? Oon varovainen nyt, Herra kattelee meitä. Voi olla, että kohta porukka lähtee mykkänä pois täältä. Tai julistaja vielä perään. Mutta kun minä puuttelen sinua, avaan minä sinun suusi, ja sinun on sanottava heille, näin sanoo Herra, Herra, kulko, joka kuulee, ja alkoon kuulematta, joka ei kuule, sillä he ovat uppiniskainen suku. Hesekiel joutui tämmöiseen kouluun, ja tämä pyörren myrsky toi voimakkaan muutoksen hänen elämäänsä. Ja hänet vietiin yksinäisyyteen sen tähden, että Jumala halusi täyttää hänet arvokkailla ajatuksilla, arvokkailla sanoilla. Ja me tarvitaan tämä ajakausi, Turku tarvii tänä päivänä ihmisiä, uskovia, jolla on harkittuja, arvokkaita sanoja. Uskotko tämän? Tämä Suomi tarvii tämmöisiä uskovia tänä päivänä, koska ihmiset puhuu tänä päivänä paljon turhia sanoja ja vaarallisia sanoja, kuoleman sanoja, kirouksen sanoja. Me tarvitaan todella profetaalisia, ystävällisiä sanoja, rohkaisevia sanoja, nostavia, kannustavia sanoja. Joo. Ja jos me näitä voidaan jakaa toinen toisillemme ja aviopuolisoillekin, niin eihän semmoinen mitään muuta kuin menestyy vaan semmoinen liitto, eikö vaan? Amen. Jos et sä muuta sano puolisolle, vai että sä näytät hyvältä. Voi että kun mä rakastan sua, niin tämmöinen puolisohan sulattaa jäätä koko aika. Ja jos me tämmöisiä puhutaan toinen toisillemmekin, niin ei jäätä ole missään enää sen jälkeen. Ja tämä voi olla totta myös sinun kohdallasi. Sä voit ajatella, ei voi olla, se on mahdotonta, ei. Kyllä se on mahdollista sinun kohdallasi. Ja Jumala vie, jos se ei ole tänä päivänä mahdollista, ja sun suusta se ei tule rohkaisevia profetaalisia sanoja, vaan kirousta ja negatiivisuutta, niin mene ja sulkeudu sisälle huoneeseesi. Tämä on se sama, mikä Hesekielelle annettiin sama ohje.
Erottaudu yksinäisyyteen. Täytä mieltäsi Jumalan sanalla, jotta täytyt positiivisuudella. Tämä on maailman positiivisin kirja. Amen. Tämä täyttää ihmisen positiivisuudella. Meillä on hirveän paljon negatiivisuutta nykyään. Me nähdään niin paljon negatiivisuutta. Ihmiset on niin negatiivisia. Ajattele, mikä lahja sulla on. Lahja nimeltä Jeesus Kristus. Tämä on todella mahtava sanoma. Hesekiel vietiin yksinäisyyteen, jotta hän olisi oppinut harkitsemaan asioita ja löytänyt kurinalaisuuden elämäänsä. Nimittäin Jumala antoi hänelle tarkat ohjeet myös siitä, kuinka paljon hänen pitää syödä 320 grammaa leipää päivässä eikä yhtään enempää. Litra vettä, ihan tarkat ohjeet. Jos olet leipuri muuten, mä oon miettinyt, että jos olisi leipuri, niin tässä olisi aika tarkat ohjeet. Ota itsellesi vehnää, ohraa, papuja, herneitä, hirssiä, kolme takosta vehnää. Pane ne samaan astiaan, tee niistä itsellesi leipää. Minkälainen leipä sitä tulisi? Tämä kannattaisi kokeilla varmaan. Jumala antoi tarkat ohjeet ja pisti Hesekielin makaamaan kyljellensä 430 päivää. Ja ne piti olla siinä liikkumatta paikallaan samaistua Israelin tai oikeastaan Juudan kansan kärsimyksiin. Samaan aikaan siellä Jerusalemia piiritettiin. Ja sen takia Hesekiel joutui samaistumaan, kokemaan niitä kärsimyksiä, mitä Kristus kärsi, mitä Jumala kärsi, mitä juutalaiset kärsi, jotka olivat siellä Jerusalemissa. Nyt tämä aika, ystävä, tarvii ihmisiä, jotka haluavat ja etsivät itselleensä samaistuvaa mieltä, samaistumista Kristukseen, että Kristus voisi jakaa sinun kanssasi sitä hätää, jota hänellä on hukkuvista sieluista. Aamen. Kuinka paljon meillä on tänä päivänä itsellämme semmoisia murheita, että me ajatellaan, että Jeesus, älä vaan anna mulle enää omia murheita, mulla on ihan riittävästi itselläänkin. Hän haluaa ratkaista sinun murheesi niin, että sulla on sen jälkeen halua ja kykyä kantaa hänen murheitaan. Eikö tässä olisi jo jotain, mikä innostaisi meitä paljon enemmän? Että sä olisit niin vapaa omista murheista, että sä voisit ottaa Jeesuksen murheita itsellesi. Hän ei anna meille kaksinkertaista kuormaa. Jos me ollaan täynnä omia murheita, niin ei hän jaa enää omaa murhettaan sinun kanssasi, koska sä et kestäisi sitä. Ja sen takia hän haluaa, että me löydämme myrskyn keskeltä rauhan ja levon. Koska myrskyn silmässä on tyyntä. Ongelma on meidän kohdallamme se, että me puuhastellaan kehällisissä asioissa. Me emme keskity olennaiseen. Me emme keskity siihen, mikä elämässä on tärkeintä, vaan me mennään niihin kehällisiin asioihin. Me puuhastellaan toisarvoisissa asioissa ja me ollaan koko aika kaikkein kovimmassa tuulessa ja myrskyssä just tämän takia. Ja tämä on se, mikä Jumala haluaisi, että me niinku ymmärrettäisiin, että missä on voimakas myrsky, niin sen myrskyn silmässä on aivan tyyntä. Ja tämä on todellisuutta pyörämyrskyn keskellä myös. Sielläkin on täydellisen tyyntä. Ihan täydellisen tyyntä. Siellä ei ole minkään näköistä tuulen virettäkään siellä, missä on pyörämyrskyn silmä. Hebrealaiskirje 10 ja 1 sanoo näin. Sillä koska laissa on vain tulevan hyvän varjo, ei itse asian olemusta, ei se koskaan voi samoilla jokavuotisilla uhreilla, joita he alinomaa kantavat esiin, tehdä niiden tuojia täydelliseksi. Jeesus Kristus on itse asian olemus. Hän on koko tämän uskon elämän alkuja ja sen täyttäjä, aloittaja sen täyttäjä. Ja jos me pääsemme syvään rauhaan omassa sydämessämme ja mielessämme, me opimme kuulemaan hänen äänensä, jonka jälkeen me olemme löytäneet sen levon ja sen yhteyden, mikä hän haluaa meille antaa. Ja sen takia Jesaja 26:3 sanoo, että vakaa mieliselle sinä talletat rauhan. Rauhan, sillä hän luottaa sinuun. Ja Jumala haluaa antaa meidän elämäämme semmoisen tasaisuuden, ettei siellä ole välillä se rauha, kun me mennään kokouksiin, me ollaan täynnä rauhaa. Sitten me mennään kotiin ja taas täytetään rauhattomuudella. Ja taas kun me tullaan kokoukseen, me täytetään rauhalla. Paitsi jos siellä on semmoisia henkilöitä, jotka saa meidän verenpaineen nousemaan, sitten me ei täytetä siellä rauhalla. Ja silloin me ollaan pulassa jälleen. Jumala oikeasti haluaa, että me olemme rauhan valtaamaa kansaa, koska silloin me kuullaan hänen äänensä.
elämässä. Jeesuksen äänen kuuleminen on numero ykkönen sinun elämässäsi. Uskotko tämän? Ei mikään ole niin tärkeää tässä elämässä kuin kuulla hänen äänensä, koska hän on ongelmien ratkaisija. Ja sen takia meidän kannattaa etsiä, pyrkiä kaikin keinoin löytämään sen rauha elämäämme. Tämä myrsky, minkä Jumala lähettää sun elämään, sillä Jumala on lähettänyt sen myrskyn. Älä syytä sielun vihollista siitä, vaikka sielun vihollinen voikin olla vaikuttamassa, niin alkuun panijan Jumala. Jobin kirja kertoo meille aivan selvästi, että saatana on vain Jumalan juoksupoika. Se ei voi tehdä mitään, mihin Jumala ei anna lupaa, koska hän on niin suuri. Hän on kaikki valtias. Amen. Ei koroteta saatanaa liikaa, eihän. Ei anneta sille liikaa valtuuksia, koska Jeesus on kaikkivaltias. Hänellä on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Sieluvihollinen ei saa mitään otetta sinusta, ellei Jumala salli sen hyökkäyksen ja painetta meidän elämäämme. Ja jos Jumala sen sallii, niin Jumalalla on aina hyvät pyrkimykset, Jobin kirja kertoo meille sen ihan selvästi. Ja sen takia tämä myrsky, joka tulee meidän elämäämme, se tavoittelee sinun sydäntäsi, koska se pyrkii saamaan sinulle pysyvän rauhan. Se pyrkii auttamaan sua elämään, sun uskon elämääsi niin, että sä pystyisit liikkumaan tämän myrskyn mukana niin, että sä olisit koko aika siinä myrskyn silmässä keskellä rauhaa. Se on täysin mahdollista, mutta se tarvii viisasta yhteyttä Jumalan kanssa. Mutta se on täysin mahdollista. Ja silti vaikka, jos me menetetään se läheinen yhteys, me saadaan taas jälleen siirtyä niihin kehällisiin asioihin, kääntää huomiomme vähän pois Jeesuksesta, ja saattaa joku lähiomainen tulla meidän elämäämme, ja saada meidän huomiomme kääntymään pois Jeesuksesta jälleen toisiaisiin asioihin, jälleen se myrsky alkaa vaikuttaa meidän elämässämme. Jumala haluaa, että me tasan tarkkaan pysymme siinä rauhan keskipisteessä jokainen hetki. Ensin Jumala antoi sielun viholliselle luvan ja lähettää myrskyn, joka vaikutti tämän Jobin omaisuuteen, otti näitä lapset pois. Ja me voidaan ajatella, että mikä hirvittävä rangaistus, minkä takia Jumala toimii tällä tavalla, mutta te huomaatte yhden asian. Ja voi olla, että sä et halua ottaa tätä ajatusta vastaan, mutta mä kerron sen kuitenkin. Job oli nuhteeton mies ja Herra sanoi hänelle, satanalle, että ei ole maan päällä hänen vertaistaan, mutta Job koko aika eli murheessa ja huolessa näiden lasten takia. Nämä lapset aiheuttivat hänelle jatkuvan murheen ja huolen. Ja nyt kun sen jälkeen, kun Jumala oli ottanut tämän murheen lähtöjä pois ja kaksinkertaisesti hänen omaisuutensa tämän kertomuksensa lopussa, niin Job pääsi koko loppuelämänsä elämään rauhan keskipisteessä. Tämä kuulostaa inhimillisesti katsoen ihan järkyttävältä, eikö vaan? Mutta silti siinä oli Jumalan suuri suunnitelma takana. Me monta kertaa ihmisenä me ei nähdä, me nähdään vaan niin kapealla sektorilla asioita. Ja kun me nähdään joku lähimmäinen jossain myrskyn riepottelemana, niin me ei löydetä oikeita sanoja. Tämä myrsky tuhosi Jobin terveyden ja Jumala palautti sen. Ja tämä myrsky tuhosi Jobin omaisuuden, Jumala palautti sen kaksinkertaisena. Tämä myrsky tuhosi Jobin lapset, mutta Job sai lisää lapsia. Vaimo ei vaihtunut. Vaimo pysyi samana. Vaikka silloinkin tulikin sanomaan, että kiroa Jumala ja kuole. Mutta siitä huolimatta liitto pysyi. No joka tapauksessa kaikkein vaikein koetus tuli Jobille siinä, että hänen ystävänsä tuli paikalle. Ja nämä ystävät alkoivat syyttämään häntä. Ja tässä me nähdään meidän uskovina, meidän tehtävää, meidän tulee elää varovaisesti tätä meidän elämäämme, että me emme lisää sellaisen henkilön kuormia, joka on Jumalan myrskyssä tällä hetkellä. Meidän pitäisi ennen muuta auttaa niitä jopeja, jotka ovat myrskyn keskellä löytämään sen rauhan sieltä. Ei niin, että ei, että nyt sulla on jotakin syntiä sun elämässä, täytyy olla, kun sua riepotellaan noin. Ei vaan. Pyri löytämään se myrskyn silmä, pyri löytämään se paikka, missä on ihan tyyni, niin sä löydät sen levon nopeasti. Se voi löytyä tosi nopeasti, hei.
Joo. Se voi löytyä todella nopeasti, kun sä oivaat vaan ne tekijät, mitkä varastaa sulta rauhaa koko ajan. Tää on hyvä sanoma, vaikka te ette hymyillekään mulle nyt. Tää on silti hyvä sanoma. Ajatelkaa Jeesusta, kun hän kohtasi myrskyn. Markuksen evankeliumi luku 4. Niin ei, hän oli aivan rauhallinen, niin kuin pieni lapsi. Sinä päivänä illan tultua Jeesus sanoi heille, lähtekäämme yli toiselle rannalle. Niin he laskivat kansan luotaan ja ottivat hänet mukaansa niin kuin hän veneessä, oli. Ja muitakin veneitä oli hänen seurassaan ja nousi kova myrskytuuli. Ja aallot syöksyivät veneeseen niin, että vene jo täyttyi. Ja itse hän oli peräkeulassa ja nukkui nojaten pään aluseen. Ja hän herätti, ja he herättivät hänet ja sanoivat hänelle, opettaja, etkö välitä siitä, että me hukumme. Ja herättyä hän nuutteli tulta ja sanoi järvelle, vaikene, ole hiljaa. Niin tuli asettu ja tuli aivan tyven. Ja hän sanoi heille, miksi olette niin pelkureita, kuinka teillä ei ole uskoa. Ja suuri pelko valtasi heidät ja sanoivat toisillensa, kuka onkaan tämä, kun sekä tuli että meri häntä tottelevat. Tämä on erittäin mielenkiintoinen kohta sen tähden, että me niin kuin nähdään tässä, että on tärkeää herättää Jeesus silloin, kun me ollaan myrskyn keskellä. Me huudetaan silloin, että Jeesus herää. Jumala, miksi sä nukut? Raamatussa on monia kohtia psalmeissakin, missä psalmistat huutaa Jumalaa. Miksi sä nukut? Herää Jumala. Etkö sä näe, kuinka paljon mä kärsin? Etkö sä näe, että mua myrsky riepottelee just nyt? Miksi sä Jumala et välitä mitään siitä? Tässä täytyy olla joku syvempi opetus kuin se, että vaan mennään ja huudetaan ja herätetään Jeesus. Ikään kuin Jumala ei tietäisi koko aika, mitä meille tapahtuu. Mä oon miettinyt sitä ja oikein nauriskellut välillä mielessäni sitä, että mitä jos nämä opetuslapset olisi tehneet, että hei pojat, Jeesus on noin rauhallinen ja nukkuu tossa. Katsotaan, mitä Jeesus tekee. Odotetaan, että vene täyttyy ja uppoo kokonaan. Katsotaan, mitä Jeesus tekee. Eikö se olisi ollut mahtava koetus? Jeesus olisi yhtäkkiä herännyt sitten, kun olisi kaikki ollut jo siellä kaulaan myöten vedessä. Jeesus on, okei pojat, te selvisitte tästä koetuksesta. Mahtavaa! Isä, huomaatko, mitä tapahtuu? Pojat, selvisi tästä. Nyt me lähdetään kävellään kaikki tässä vedenpintaa pitkin. Ja ai että, mä ylpeä teistä pojat. Ajatelkaa nyt, mutta Jeesus tyynnyttää myrkkyä ja sanoo, että mitä te pelkäsitte? Te pelkäsitte ihan turhaa. Hei, mä olin mukana siinä. Te olette pelkureita, sanoi Jeesus. He epäonnistuivat tässä koetuksessa sen tähden, että he menivät herättämään Jeesuksen liian aikaisin. Ja tässä on suuri opetus meille. Me ollaan semmoisessa yhteiskunnassa, me nähdään hyvinvointia, me ollaan hyvinvointiyhteiskunnassa. Me haluamme, että me voimme fyysisesti aina hyvin, eikö niin? Mutta Jeesus haluaa, että sä voit hengellisesti aina hyvin. Hän haluaa, hän niin paljon haluaa, että sä voit hengellisesti hyvin, että hän saattaa sallia sulle fyysisiä ongelmia sun elämässä. Ja monenlaisia muitakin raskaita koettelemuksia, että me pysyttäis hereillä koko aikaa. Oletko pannut merkille? Ainakin minä olen pannut merkille. Ja mä olen huomannut käytännössä, että kun yhdestä vaivasta pääsee, niin toinen tulee. Se on merkillistä. Jotkut pääsee, että kiitos Jeesus, lonkka parani, olkapää alkaa. Aloittaa taas tulee puolen vuoden juttuja. Sitten kun pääsee siitä, hallelujaa, vihdoin ja viimein tulee niska. Ja niska alkaa vaivaa ja tätä se on samaa kiertämistä koko aika. Ja täytyy löytää vaan se niin kuin myrskyn silmä siitä ja löytää sen lepo sittenkin. Jeesus on nähnyt sun kärsimyksessä, hän on nähnyt sun vaivassa, hän on nähnyt sun tuskas. Hän ei nuku, ja jos hän nukkuukin, niin hän silloinkin tietää sun vaivas. Se on ihan varma. Mutta me tiedetään, että hän, joka Israelia varjelee, ei torku eikä nuku. Amen. Hän ei torku eikä nuku. Ja sen takia Jeesus on tilanteen tasolla kaikissa joka ikinen hetki. Mutta on tilanteita kyllä, missä Jeesus ei ota aina myrskyä pois. Paavalilta ei otettu myrskyä pois. Ja tämä on niin kuin merkillinen koska Jumala käytti Paavalia koko aika ja hän oli lakkaamatta myrskyn keskellä.
Mutta hän mielistyi heikkouteen, hän mielistyi pahoinpitelyihin, hän mielistyi hätään, vainoihin, ahdistuksiin. Miksi? Koska hän löysi levon niiden keskeltä. Hän löysi, ei olekaan se suurin ongelma, ei ole se myrsky, vaan ongelma on se, että jos meillä se myrsky velloo meidän mieltä ja sydäntä koko ajan, silloin me ollaan ongelmissa heti. Me ei löydetäkään sitä lepoa siellä. Ja sen takia Paavali oli sanonut myrskyn erinomaisten ilmestysten tähden. Jumala opetti hänelle, antoi hänelle valtavia salaisuuksia, joita me vieläkin luemme, ja hän joutui maksamaan kovan hinnan siitä. Sen takia hän oli keskellä suurta myrskyä koko aika. Ja sen takia on monta kertaa meille voi tulla myös sairauksia. Jotkut on väitellyt vähän tätä asiaa vastaan, mutta tämä sana heikkous, astheneia, tarkoittaa, se on kreikkaus, tarkoittaa myös sairautta. Monet ei usko sitä, mutta olen tarkistanut sen monta kertaa sanakirjasta, astheneia, heikkous, tarkoittaa myös sairautta. Ja sen takia Paavali, itse asiassa sitä voidaan kääntää sen tänne, minä olen mielistynyt sairauksiin, pahoinpitelyihin. Eikö se ole merkillistä? Mitä me arvostetaan kaikkein eniten? Jos sulle annettaisiin vaaka tähän näin. Tai sulta kysyttäisiin, mitä sä kaikkein eniten haluaisit tällä hetkellä? Mikä on asia, jota sä kaikkein eniten pyytäisit Jumalalta juuri nyt? Jos Jumala tulisi sulle niin kuin Salomolle, että anon mitä tahansa, haluatkin, niin saat sen saman tien. Se olisi muuten aikamoinen. Se olikin, mä oon miettinyt monta kertaa, että mitä mä sanoisin. Mutta mulla on vastaus siihen valmiina. Mä en tiedä, onko sulla, mulla on vastaus siihen. Mä tietäisin heti, mitä mä haluaisin, jos Jeesus tulisi. Mä tietäisin välittömästi, mä sanoisin, että mä haluaisin saada semmoisen lahjan, että mä näkisin sut joka päivä. Että mä voisin joka päivä kommunikoida sun kanssa tarkasti. 5 muista asioista. Se olisi se tärkein asia. Sitä mä haluaisin kaikkein eniten. Mutta monta kertaa ihminen voisi ajatella, että ei, mä haluaisin sitä, että mä paranisin nytten. Että mä haluaisin nyt sitä, että tää hirvittävä stressi, tää paine otettaisiin multa pois. Joo. Jumala ottaisi sen pois, sen jälkeen meidän hengellinen elämän pysähtyisi siihen. Ei oiskaan enää eteenpäin työntävää voimaa. Ei oiskaan enää sitä kriisiä, joka ajaa sua eteenpäin koko aika. Silloin kun me ollaan kriisien keskellä, silloin meitä se kriisi, se Jumalan vaikuttava pyörre, se vie sua eteenpäin koko aika. Pyörre tuuli ei pysy paikallaan. Jos et usko lähdet bongailemaan myrskyjä tuonne Amerikan puolelle tai kauko-itään, niin näet ne tornaadot siellä, ne ei pysy paikallaan, ne menee eteenpäin koko aika. Ja näin on Jumalan henki myös. Jumalan henki ei pysy paikallaan, hän liikkuu, hän haluaa, että sinäkään et pysy paikallaan. Jeesus Kristus on elävä tie, hän haluaa, että me kasvamme, me menemme eteenpäin koko aika. Tähän väliin saa huutaa, että aamen, halleluja! Koska hän haluaa, että me mennään eteenpäin lujaa! Ja sen takia Paavalilta ei otettu tätä myrskyä pois. Ettei hän niin erinomaisten ilmestysten tähden ylpeilisi, on minulle annettu lihaani pistin, saatanan enkeli, rusikoimaan minua, etten ylpeilisi. Moni on ihmetellyt, että mikä ihmeen pistin tämmöinen, mutta mä luen tämän ihan suoraan, että häntä rusikoi saatanan enkeli. Se tarkoittaa sitä, että se enkeli kävi kimppuun ja löi, aiheutti fyysistä kipua, ongelmaa. Ja sen takia hänellä oli suuria vaikeuksia. Tämän tähden olen kolmesti rukoillut Herraa, että se erkanisi minusta. Ja hän sanoi minulle, minun armossani on sinulle kyllin. Sillä minun voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Sen tähden minä mieluummin kerskaan heikkoudestani, että Kristuksen voima asettuisi minuun asumaan. Että mä voisin tuntea Jumalan hengen läsnäolon jokainen hetki. Se on mahtava asia. Eikö se olisi jotain kaikkein rikkainta, mitä ihminen voi saada elämänsä aikana, että sä elät siinä Jumalan läsnäolossa, kuulet hänen äänensä, sulla on sisäinen tuki ja turva, kaikkeen mitä sä teet, sulla on hyvä itsetunto, jos joku tulee loukkaa sua, niin sä naureskelet semmoisena asioita, kun sä tiedät, että Jeesus rakastaa mua, mä olen arvokas, just niin kuin Kalle rukoili alussa. Se on tärkeää oivaltaa tää, eikä ollenkaan huono idea muistuttaa itsensä siitä päivittäin. Ja sen takia myrsky tuo aina mukanaan opetuksen. Jos sä oot myrskyn keskellä, Jumala puhuu sulle, hän huutaa sinulle asioita tällä hetkellä.
Mutta monta kertaa, kun me ei olla siinä myrskyn keskipisteessä, meillä ei ole sitä rauhaa, me ollaan siellä, me puuhastellaan kehällisissä asioissa, tuuli riepottelee meitä, me ei kuulla, mitä Jumala yrittää puhua meille, mutta hän puhuu meille, hän huutaa sulle, hän huutaa meille. Ja Jaakob joutui elämässään tämmöiseen tilanteeseen, ensimmäinen Mooseksen kirja 29 kertoo tästä. Tämä on muuten merkillistä, mä pohdiskelin sitäkin aikoinaan, että siihen aikaan ei menty aina kovin nuorena naimisiin, nimittäin Esau meni 40-vuotiaana ja jos mä oon oikein laskenut, niin Jaakob, kun hän lähti tuonne idänmiesten maalle, oli 70-vuotiaana. Eikä vielä naimisissa. Poikamies ja rakastanut äitiänsä niin paljon ja asui äitinsä teltassa ja oli ihan siis, oli tämmönen niin sanottu mamman poika. Ja tota, ajatelkaa nyt niin, sitä rakastuu Raakeliin, jolla oli kaunis vartalo ja kauniit kasvot ja sanoo tällä tavalla tuolle Labanille, että minä palvelen sua 7 vuotta saadakseni Raakelin nuoremman tyttären. 7 vuoden seurusteluaika 70-vuotiaalle miehelle. Ajattelin, että kai se nyt menee, kun on tähänkin asti mennyt. Ei siinä mitään. Nämä oli kärsivällistä porukkaa, siis ei voi Jaakobia syyttää ainakaan siitä, että ei kaveri olisi ollut kärsivällinen. Kärsivällinen hän oli, mutta sitten tuli Laapani siihen ja ajattelin, niin ovela mies, Jaakob oli ovela mies, mutta Jumala kun alkaa riisumaan meiltä pois rauhattomuuteen johtavia asioita, hän lähettää Laapaneita. Vielä ovelampia ja kierrompia tyyppiä kuin sinä olet. Tai minä. Vielä ovelampia, koska me tarvitaan niitä. Onko sulla Laabani jo? Kuka tietää, että Laabani on? Aika monella on Laabani. Hyvä. Hyvä, mä onnittelen sua. Me tarvitaan Laabania. Me tarvitaan ihan välttämättä. Ja Jaakob palvelee 7 vuotta saadakseen Raakelin. Ajatelkaa nyt, tässäkin on siis hän 7 vuotta odottaa ja ajattelee, häy on tulossa. Ja mä vaan mietitään tilannetta, että miten tää ylipäänsä on mahdollista, että Laaban vaihtaa eukon. Laaban vaihtaa eukon ja kaveri aamulla herää ja näkee, että ooo, rakas Raakele, sit avaa silmänsä ja sinun Leija, jolla on kierrot silmät. Raamattu sanoo, että sillä on kierrot silmät, sameat silmät. Mä ajattelin, että voi hyvänen aika, miten tuo on mahdollista. Ainoa selitys on sille se, että Jaakob oli jonkun verran juonut miestä väkevämpää. Ja sitten toinen vaihtoehto ja mahdollisuus on myös se nämä lähinnän pimeät yöt. Ei muuten voi selittää tämmöistä tilannetta, ei mitenkään. Raakele on hunnutettu. Niin, ja hunnutettu vielä kaiken lisäksi. Ei ehkä sanonut, että kuule, mä en viitti ota tätä huntua pois. No joka tapauksessa tilanne oli se, että tuli valtava pettymys. Mutta jos mä ajatellaan Leaa. Leahan siinä joutui kärsimään paljon enemmän kuin Jaakob. Paljon enemmän. Mutta kuitenkin Jumala salli tämmöisen tilanteen. Jumala arvosti Jaakobia ja sitä hiomistyötä, mitä Jumala oli Jaakobille tekemässä niin paljon, että hän salli sen, että Lea joutui kärsimään ja myös sen seurauksena Raakeli joutui kärsimään. Nimittäin Jaakob alkoi hyljeksimään Leaa, joka johti siihen, että Raakelin rukouksia ei kuultu. Siis Jumala olisi kuullut Raakelin rukouksen heti, jos Jaakob olisi kohdellut tasavertaisesti kahta vaimoa. Mutta hän ei tehnyt niin. Ja sen takia Jumala ei kuulu Raakelin rukouksia. Mieti, kuullaanko sinun rukouksiasi. Onko jotain, mihin sä et ole saanut vastausta? Mistä johtuu se, että sä et ole saanut vastausta? Voi johtua siitä, että sä et ole vielä päässyt siihen myrskyn silmään. Jumala haluaa ensisijaisesti sen, että sä löydät levon ja rauhan myrskystä huolimatta. Ja sen jälkeen, kun sä löydät sen, niin tilanne muuttuu oleellisesti. Tää on hyvä uutinen, tää on ilo sanoma. Sä voit löytää sen levon siitä myrskystä huolimatta. Tää on mahtavaa. Ja kuitenkin, jos me katsotaan myöhemmin, niin Lea oli alun perin Jumalan tarkoittama Jaakobille. Raakel ei koskaan päässyt luvattumaan. Hän kuoli synnytykseen matkalla. Ajattele. Jumala oli alusta asti nähnyt, että Lea on se oikea. Ja Jaakob rakastui silti Raakeliin. Jaakob ajatteli, hän katsoi ulkomuoto, ajatteli, että toi toimii. Jumala katsoi sydämeen, Lea sopi paremmin.
Eikö se ole merkillistä? Eikö kannattaisi aina kuunnella Jumalaa ensin, eikä mennä tekemään omia valintoja? Ja ne pettymykset tulee just siitä, että me tehdään omia valintoja ja sitten me mennään syyttämään Jumalaa. Se oli sun syys! Ja se oli meidän syy kuitenkin. Raakel sai Joosefin ja ensimmäisen lapsensa, mutta sitä ennen Lea oli synnyttänyt jo kaikki lapsensa. Ja sen takia siihen aikaan arvostettiin semmoista naista, joka pystyi synnyttämään jälkeläisiä miehelle, ja Raakel tajusi sen, että kyllä Lean arvostus nousee jokaisen lapsen myötä. Joka ikisen lapsen myötä Lean arvostus nousi. Ja Raakel joutui tosi tiukkaan tilanteeseen, vaikka Jaakob rakasti Raakelia enemmän kuin Lea, niin Lea arvostettiin silti, muut arvostivat Lea enemmän. Eikö se ole merkillinen tilanne tässä? Ja sen takia tämä myrsky toi mukanaan. Jaakob varmaan jossain vaiheessa alkoi ajattelemaan, että hei, ei tämä homma ihan toimi. Nimittäin siellä oli tosi tiukkoja tilanteita siinä perheessä. Täällä nimittäin sanotaan näin, että kun Raakel näki, ettei hän synnyttänyt Jaakobille, kadehti hän sisarta ja sanoi Jaakobille, hanki minulle lapsia, muuten minä kuolen. Toihin sanoen, hanki mulle lapsia, taikka että mä teen itsarin. Sitähän tarkoittaa tässä. Mä teen itsemurha, jos et sä hanki mulle nyt lapsia. Te ymmärrätte, että Raakel ei ollut kovin onnellinen tässä suhteessa. Niin Jaakob vihastui Raakeliin ja sanoi, minäkö olen Jumala, joka on kieltänyt sinulta koudun hedelmän. Ja sitten alkaa tulemaan nämä inhimilliset konstit siinä ja ota nyt tämä mun orjattareni ja näin poispäin. Erilaisia konsteja, inhimillisiä ratkaisuja ja onnettomuutta. Eli kun oli kaksi vaimoa hänellä, niin kyllä siellä oli jatkuvaa jännitettä, jatkuvia ongelmia. Ja sen takia, ja kaiken takana oli se, että Jumala pyrki koko aikaa muuttamaan Jaakobin luonnetta. Ja näin on myös sinun korvasi. Koko aika hän pyrkii muuttamaan sinun luonnettasi ja minun luonnetta. Me kaikki myrskyt on sitä varten, että meidän luonne muuttuisi. Meidän asenne muuttuisi, meidän motiivit muuttuisi, että me alettaisiin kohtelemaan toinen toisiamme ystävällisesti. Ja me löydettäisiin rauha ja lepo sieltä myrskyn keskeltä. Tämä on se asian ydin koko aika. Ja sen takia ajatelkaa, Jaakob joutui oikeasti painimaan Jumalaa vastaan 20 vuotta. Hän paini koko sen ajan, kun hän oli siellä kaksoisvirtojen maassa, niin hän kehitteli asioita. Hän oli ovella mies. Jumala laittoi vaan Laabanin siinä nöyryyttämään Jaakobia yhä uudelleen ja uudelleen. Ja tulee tämä mielenkiintoinen tilanne täällä ensimmäinen Mooseksen kirja luku 20 ja 32, missä Jaakob on palaamassa. 20 vuotta hän on ollut siellä kaksoisvirtojen maassa. Hänestä on tullut rikas sillä välillä. Mutta jatkuvaa myrskyä on ollut. Koko aika on ollut semmoista vääntämistä, kun on ollut kaksi vaimoa, on ollut ongelmaa. Ja viimeinen myrsky tulee siinä, että tämä Raakel kuolee vielä ennen kuin he pääsee perille. On mielenkiintoinen tilanne tämä, että Jaakob johdattaa molemmat vaimonsa, orjattarensa, lapsensa, vie Jaakobin yli. Jaakob tarvittaa painia ja kamppailua tämä virta. Ja hän johdattaa, hän tietää, että hänen veljensä Esau on tulossa, heillä oli huonot välit, kun hän lähti. Ja hän pelkää ja arvelee, että nyt tämä tulee vielä, tilanne kärjistyy niin, että Esau tulee tappaa hänet. Ja tuo vielä koko hänen perheensä. Sieluviollinen on varmasti aktiivinen siinä, vaikuttaa koko aika erilaisia uhkakuvia, niin kuin olet huomannut. Oletko huomannut, kuinka vihollinen tulee varsinkin yöllä? Se tuo valtavia uhkakuvia meidän elämäämme. Et pärjää, et selviä tästä tilanteesta. Et selviä näistä taloudellisista tilanteista, et millään, et selviä nyt tästä millään. Ja kuitenkin Jumala haluaa koko aika, että me kuuntelisimme häntä, löytäisimme rauhan silloin yölläkin, että hän on meidän turvamme, hän auttaa ja hän haluaa tukea meitä koko aika.
Jaakob ei helpolla antanut periksi. Nyt tässä vaiheessa Jaakob on melkein 100-vuotias. Mä oon muuten miettinyt tätä, että miten voi 100-vuotias mies painia koko yön? Jos me ruvettais Antikassa painimaan, niin mä en jaksais varmaan painia Anttia vastaan 5 minuuttia, 10 minuuttia ihan loppu. Mut tää 100-vuotias painii koko yön! Siinä on meinaan sielun voimaa ja fyysistä voimaa olla Jaakobilla hirveesti, eikö vaan? Kyllä. Jos et usko, niin rupee painii Antin kanssa. Niin näet! Et jaksa kauvaa. Joo, ihan varma asia. Jaakob jäi yksinäistä toiselle puolelle. Silloin painiskeli hänen kanssaan muuan mies päivän koittoon saakka. Ja kun mies huomasi, ettei hän häntä voittanut, iski hän häntä lonkkaluuhun, niin että Jaakobin lonkka nyrjähti hänen painiskellessaan hänen kanssaan. Ja mies sanoi, päästä minut, sillä päivä koittaa. Mutta hän vastasi, päästä sinua, ellet siunaa minua. Eihän Jumala voinut siunata häntä, koska hän oli koko aika kiinni ja koko aika vääntämässä. Se siunaaminen tulee vasta levon jälkeen. Se ei tule siinä myrskyn keskellä, kun myrsky riepottelee. Me ei kuulla hänen ääntään. Me ei voida ottaa vastaan tätä siunauksia, koska me ollaan puuhastelemassa. Tämä myrsky riepottelee meitä. Me ei löydetä lepoa eikä rauhaa. Ja kuitenkin sen myrskyn silmässä on rauha. Ja jos sä löydät sen levo ja rauhan, sä alat heti täyttymään Jumalan siunauksella ja Jumalan voimalla. Ja tämä on tämän asian ydin. Hän sanoi hänelle, mikä sinun nimesi on? Hän vastasi Jaakob. Silloin hän sanoi, sinun nimesi jälkeen enää olko Jaakob, vaan Israel. Sillä sinä olet taistellut Jumalan ja ihmisten kanssa ja olet voittanut. Israel tarkoittaa, Jumala taistelee. Eli nyt sä oot saanut uuden nimen. Nyt sä et enää taistele, vaan nyt Jumala taistelee sun puolesta ja sä oot hiljaa. Ajattele, eikö se olisi mahtavaa saada sellainen uusi nimi? Raamattu itse asiassa kertoo, että sä olet jo saanut uuden nimen. Kysymys on vaan siitä, kuinka paljon me ruokitaan tätä uutta sisäistä identiteettiä, tätä uutta nimeä, joka on meille annettu jo. Ruokitko sinä sitä uutta nimeä, joka on täynnä rauhaa? Sitä uutta identiteettiä, joka tekee kaiken rauhasta käsi, joka on Jumalan mielisuosion kohde? Vai ruokitko sinä sitä lihaa, sitä vanhaa ihmistä sinussa, joka on täynnä levottomuutta ja rauhattomuutta, joka yrittää koko aika keksiä omia konsteja, miten mä selviän, miten mä selviän? Et sä selviäkään! Anna Jeesukselle sijaa. Anna hänelle kyky ratkaista. Hän selvittää ne ongelmat. Kun me annetaan periksi ja lopetetaan se vääntäminen ja painiminen Jumalaa vastaan. Painitko Jumalaa vastaan? Kysy itseltäsi, painitko Jumalaa vastaan? Taisteletko häntä vastaan? Jumala, miksi et sä vastaa? Jumala, miksi et sä siunaa? Jumala, miksi et sä auta? Jumala, miksi et sä paranna? Jumala, miksi? Psalmien kirjoittajat on muuten paininut kaikki. Siellä on valtavasti miksi-kysymyksiä, jotka on hirveesti, Jumala, miksi sä et vastaa, missä sä olet? Mutta kaikki heistä löysivät levon jossain vaiheessa. Ja on suuri voitto, onkin jumalisuus yhdessä tyytyväisyyden kanssa. Jaakob kysyi ja sanoi, ilmoita nimesi. Hän vastasi, miksi kysyt minun nimeäni? Ja hän siunasi hänet siinä. Ja Jaakob antoi sille paikalle nimen Penuel, eli Jumalan kasvot, sillä hän sanoi, minä olen nähnyt Jumalan kasvoista kasvoihin, ja kuitenkin on minun henkeni pelastunut. Ja kun hän oli kulkenut Penuelin ohitse, nousi aurinko, mutta hän ontui lonkkaansa. Jumala jätti hänen pysyvän merkin, minä uskon, pysyvän merkin siitä, joka askeleella, kun hän ontui, hän muisti, ai niin. Jumala pysäytti mut, hän mursi minut, hän antoi kuoliniskuun ja nyt mun ei enää tarvi painia Jumalaa vastaan. Aina kun tuli mieli, että Jumala, missä sä olet? Ai niin. Onko säkin tarvit tämmösen ai niin muistutuksen? Ja Jumala on antanut mullekin tämmösen ai niin muistutuksen, että monta kertaa, mä oon miettinyt kerran, mä näin sellaisen kuvan netissä yhdysvaltalaista sotilasta, jolta oli amputoitu molemmat kädet ja molemmat jalat. Ja joka kerta, kun mulle tulee mieli valittaa, mä muistan tätä kaveria. Hänet oli laitettu sohvaan istumaan siihen. Siinä hän istui, ei mitään voinut, päätä voi liikuttaa, muuten ei mitään, kun ei ollut käsiä eikä jalkoja.
Joka kerta, kun tulee mieli valittaa, muistan tätä kaveria. Joka ikinen kerta. Että mulla ei ole mitään syytä valittaa. Ei mitään syytä, vaan syytä kiittää Herraa. Ja pysyä siinä myrskyn silmässä, missä on se lepo ja rauha. Jaakob sai voiton ja aurinko alkoi nousemaan hänen elämänsä yläpuolelle. Alkoi paistamaan, tuli vihdoinkin valoa hänen elämänsä. Miksi? Koska hän lopetti sen vääntämisen ja löysi sen levo ja rauhan. Ja vasta sen jälkeen hän sai ylittää tämän Jaakob-virran ja mennä luvattuun maahan. Hänellä ei ollut oikeutta palata kurittomalla mielellä. Hänellä ei ollut oikeutta palata. Jumala ei antanut hänen lupaan, et palaa luvattuun maahan ennen kuin teet sovinnon mun kanssani. Kuulostaako järkevältä? Ja sen takia muutamia kysymyksiä vielä sulle. Onko alkeisvoimat sun kimpussasi tällä hetkellä? Alkeisvoimilla mä tarkoitan nimenomaan lakia, syyttävää sieluvihollista, syyttävää naapuria, syyttävää kaveria. Alkeisvoimalla mä tarkoitan vihollista, joka aiheuttaa ongelmia, aiheuttaa sairauksia. Alkeisvoimia on kaikki nämä. Alkeisvoimia on se, että me jakseta odottaa Jumalaa. Se on alkeisvoimia. Me katsotaan luonnollista ajanjaksoa. Jumala, mä oon näin kauan odottanut sua. Sä et ole vastannut. Se on alkeisvoimia. Onko alkeisvoimat sinun kimpussasi? Ja syy siihen, miksi ne on meidän kimpussa, koska niiden tehtävä on kukistaa meidän. Niiden pitää oikein paljastaa se, että me ollaan orjia. Tai orpoja, niin kuin... Tässä käytettiin sitäkin sanaa orpo, ettei meillä olisikaan isää, joka huolehtii meistä. Niin kauan kuin perillinen on alaikäinen, ei hän missään kohden eroa orjasta, vaikka hän onkin kaiken Herra. Niin kauan kuin uskova ei löydä lepoa ja rauhaa Kristuksessa, hän on alkeisvoimien orja, vaikka hän onkin Jumalan lapsi. Niin kauan kun sä et löydä sitä lepoa Kristuksessa, vaikka sä ootkin Jumalan lapsi, sä oot silti orja. Sä olet alkeisvoimien orja, sä toisten ihmisten orja. Jos sä loukkaanut vähän väliä eri ihmisten sanoihin, sä olet näiden ihmisten orja. Jokainen, joka loukkaa sinua ja sä loukkaannut, niin se henkilö, joka sua loukkaa, hallitsee sua. Ajattele. Sä olet sen auktoriteetin alla. Mutta jos sanoo, että Jeesukselle minä annan sille anteeksi, viis siitä, loukatkoon vaan, niin sä oot heti hallitsija. Sä hallitset. Ajattele vaan. Ja sen takia niin monet alkeisvoimat hallitsee uskovia tänä päivänä. Ja monet uskovat on orjia, vaikka onkin kaiken herroja. Me ollaan Kristuksessa kaiken herroja, mutta silti me ollaan orjia, jos me ollaan alkeisvoimien alla. Uskotko tämän? Se oli niin tärkeä asia, että piti painottaa oikein. Hän on holhoojien ja huoneenhaltijoiden alainen isän määräämään aikaan asti. Samoin mekin, kun olimme alaikäisiä, olimme orjuutetut maailman alkeisvoimien alle. Mutta kun aika, siis Jumalan aika, ei ihmisten aika, vaan kun Jumalan aika oli täytetty, lähetti Jumalan poikansa vaimosta syntyneen lainalaiseksi syntyneen lunastamaan lainalaiset, että me pääsimme lapsen asemaan. Lapsi ei ole alkeisvoimien alla. Lapsi on siirtynyt uusien taivaallisten lakien alle. Lapsi ei alistu alkeisvoimien alle. Lapsi hallitsee näitä vihollisen syyttäviä kiusauksia. Lapsi sanoo, että mä olen Jeesuksen oma. Mä kelpaan hänelle. Mua ette orjuuta. Ja sen takia isän määräämää aikaa ei voi muuttaa, mutta sinä voit muuttua. Ja tämä on se mahtavin asia. Me voimme muuttua. Ja jos sä mietit tuonne noin, ja sä katselet turkulaisia, ne jotka ei tunne Jeesusta, niin kuinka moni niistä oikeasti on muuttunut? Ajattelepa kavereitasi. Mieti hetken aikaa kavereitasi, jotka ei tunne Jeesusta. Kuinka moni niistä on muuttunut viimeisen 10 vuoden aikana? Kuinka monella niistä on luonne muuttunut? Kuinka moni niistä on tullut enkelin kaltaiseksi? Että kasvot loistaa, kun enkeli, jos sä näet ne. Eikö se ole enemmänkin toiseen suuntaan? Ja sen takia meillä on mahdollisuus muuttua Kristuksen kaltaiseksi. Ja tämä on se numero 1, mihin Jeesus pyrkii koko aika meidän elämässämme. Enemmän hän pyrkii saamaan sitä aikaan kuin se, että me parantaa fyysisesti. Toki hän haluaa parantaa meitä fyysisesti. Etenkin nyt hän on puhunut mulle, että nyt on aika, jolloin hän alkaa vapauttamaan ja parantamaan kansansa. Mutta koko aika se tärkeintä on se, että sä pysyt siellä myrskyn silmässä, siellä Jumalan läsnäolossa.
koska niin kauan meille laki sitoo meitä. Ja mä en nyt puhu tekojen laista, mä puhun siitä, että Jumalan laki pyrkii osoittamaan meille rajat. Ja niin kauan tämä laki osoittaa ja pyrkii pitämään meitä tiettyjen aitauksien sisäpuolella, kunnes uskon kautta me löydetään lepo ja vapaus. Usko vapauttaa. Ennen kuin usko tuli, vartioitin meitä lain alle suljettuna uskoa varten, joka oli vastedes ilmestyvä. Tietysti niin kauan kuin meillä ei ole elävää uskoa, me pyritään suorittamaan asioita Jumalalle, eikö niin? No silloin me ollaan tekojen lain alla. Me ei päästä siitäkään eroon ennen kuin me suostutaan kuolemaan itsellemme ja löytämään sen lepo sieltä myrskyn keskeltä. Sit sä pääset lepoon, usko vapauttaa sut. Vain usko voi vapauttaa sut tekojen laista. Vain usko voi vapauttaa sut siitä, että sä pyrit suorittamaan asioita Jumalalle. Laista on tullut meille kasvattaja Kristukseen, että me uskosta vanhurskaiksi tulisimme. Uskon tultua, me emme enää ole kasvattajan alaisia. Tämä on niin mahtava sanoma. Meidän ei tarvitse elää alkeisvoimien alaisina. Me voidaan elää elämän hengen lain alaisina. Me voidaan olla rakkauden lain valtaamia. Uskon kautta. Ja sen takia Jumala haluaa viedä meitä vapauteen. Laki ei anna sulle eikä mulle armoa ennen kuin usko ilmestyy. Ja sen takia Jumala haluaa viedä meitä siihen lepopaikkaan. Niin kauan kun sä et löydä sitä lepoa, niin laki toimii sinun lihasi vastaan koko aika. Jumalan henki ja Jumalan armo pyrkii koko aika nujertamaan meissä olevaa lihaa. Niin kauan kunnes me suostutaan luovuttamaan ja löytämään lepo. Ja niin kauan kun me suostutaan lopettamaan se vääntäminen ja paini Jumalaa vastaan. Laki on hyväksi. 1.8 sanoo, että laki on meille hyväksi, kun sitä lain mukaan käytetään. Laki kamppailee ja tekee työtä, vastustaa meidän lihaa koko aika. Meidän lihallisuutta. Sitä, että me pyritään taistelemaan toinen toisemme vastaan. Jumalan laki on kaikkia sitä vastaan. Hän haluaa, että me uskon kautta siirrymme rakkauden lain alle. Ja sitä vastaan on laki. Ja tämä on se evankeliumin ilosanoma. Ja Jumalan evankeliumi nyt ilmoitetaan ilman lakia sitä kautta, että meille tulee sisäinen tahto totella Jumalaa. Sisäinen tahto palvella Jumalaa. Eli usko voittaa alkeisvoimat armon kautta. Sen tähden se on uskosta, että se on armosta. Ja Jumala haluaa, että sä kasvat uskossa, mutta me emme voi kasvaa uskossa muutoin kuin löytämällä sen lepopaikan, sen myrskyn silmässä, missä sä olet juuri nyt. Niin kauan kuin me ollaan sen myrskyn riepoteltavana, niin me emme voi kuulla Jumalan ääntä, koska usko on pysähtymistä Jumalan eteen. Usko on Jumalan äänen kuuntelemista. Usko tulee sitä kautta, että sä kuulet Jumalan äänen ja saat: hei, Herra antoi mulle ohje. Mä toimin näiden ohjeiden mukaan nyt. Ja usko on teko, usko johtaa tekoihin. Ja sä toimit Jumalan armon voimaannuttamana. Ja sä liikut siitä rauhasta käsin. Sä teet rauhasta käsin kaiken, minkä sä teet. Et enää pyri suorittamaan, et enää pyri miellyttämään ihmisiä. Voi että meillä uskovillakin on vielä halu miellyttää ihmisiä. Paavali sanoi Galattalaiskirjassa, jos mä vielä haluaisin miellyttää ihmisiä, mä en olisi Jumalan palvelija. Ajatteleeksi, on kovia sanoja. Meillä on luonnostamme halu miellyttää ihmisiä. Voi että. Pari ajatusta vielä loppuu. Ihan oikeasti pari ajatusta. Ei enää puolen tunnin puhetta, vaan pari ajatusta. Usko toimii kaikessa oikeasti levosta käsin. Ja sen takia Jeesus sanoi näin Johannes 5:19, että hän ei tee mitään muuta kuin sen, mikä isä on hänelle näyttänyt. Ja tässä on meidänkin menestyksen perusta. Että meillä on oikeasti semmoinen niin voimakas lepoasema, että me kuullaan ne ohjeet, mitä hän sanoo. Tai jos hän ei anna mitään sellaisia puheohjeita, hän vaan vaikuttaa tahtomista ja tekemistä. Sekin on mahdollista, kun sä toimit levosta käsin. Amen. Kun sä oot oikein syvällä siellä levossa, sä tiedät heti, kun sua sysitään eteenpäin. Eikö niin? Jos sä löydät sen levon, mutta jos sä olet levoton, niin et sä silloin tiedä, kuka sua sysii. Sua voi sysiä kuka vaan silloin. Mutta jos sä olet ihan levossa, niin silloin sä tiedät, että kun levosta käsin lähdetään liikkeelle, Jumala lähtee sysimään, niin silloin
tämä on se Jumalan vaikuttama energia, Jumalan vaikuttava voima. Joku voi ajatella, että hei, eikö tässä nyt uskovat jo liikaa lepäile muutakin, että kannattaako niitä nyt enää vielä rauhoitella, että jos sitä rauhoittelee vielä enemmän, niin saa hautausmaata hakea. Mutta ei, totuus on se, että jos joku on siinä aidossa Jumalan vaikuttamassa rauhassa, niin hän on myöskin Jumalan vaikuttaman uskon valtaama, ja usko johtaa aina tekoihin. Aito usko johtaa aina tekoihin. Jos joku ihminen on täynnä Jumalan vaikuttamaa uskoa, niin sitä ei pidättele mikään. Tämä on ihan varma asia. Koska sä toimit eri lakien alla, sut on siirretty tekojen lain alta elämän hengen lain alla. Siellä Jumalan voima vaikuttaa, Jumalan armo vaikuttaa ja sellainen henkilö on liikkeessä. Hän tekee Jumalan tahdon mukaisia asioita aina. Ja viimeinen ajatus on tämä, jos me ajatellaan Joonaa ja me ajatellaan olosuhteita, Niin Jumala antoi Joonalle selvät käskyt. Lähde, mene ja saarnaa Niinivessä just ne sanat, mitä mä sulle sanon. Ja Joona ei toiminut, niin hän lähti juoksemaan karkuun Jumalaa. Ja nähdään, kuinka Jumala, siis Joona kirjassa nähdään selvästi se, kuinka Jumala vaikuttaa ihmiselämään olosuhteiden kautta todella voimakkaasti. Joona lähtee ja maksaa laivamaksun Tarsiin laivaan pois Herran kasvojen edestä. Kuinka monet uskovat tänä päivänä onkaan ja juoksee karkuun Jumalaa poissa Herran kasvojen edestä. Ei olekaan siinä aikaa olla Herran kasvojen edessä. Herralla olisi tehtäviä, hän sanoisi, mene sinne. Mutta ihminen ei olekaan Herran kasvojen edessä, juoksee Jumalaa karkuun. Mutta Herra heitti suuren tuulen merelle, niin että merellä nousi suuri myrsky ja laiva oli särkymäisillään. Ja näin on monien kohdalla. Laiva on särkymäisillään. Tuntuu, että kaikki kaatuu päälle. Ei kestä tätä tilannetta enää. Miksi et ole myrskyn silmässä? Olet myrskyn laitamilla. Tuulet riepottaa. Ei siellä kestäkään. Jumala on lähettänyt armoonsa kautta sen lain kurin. Ja sen lain tuoman myrskyn, jotta sä löytäisit sen lepopaikan sen myrskyn silmästä. Näin oli Joonan kohdallakin. Joona, täällä sanotaan näin, että laiva oli särkymäisellä, niin merimiehet pelkäsivät ja huusivat avuksi itse kukin Jumalaansa ja heittivät mereen tavarat, mitä laivassa oli, keventääkseen sitä. Meilläkin on uskovina paljon painolastia, erilaista painolastia meidän elämässämme. Voi olla syntejä, haavoja, monenlaisia kuormia. Myrsky kun tulee, niin sitten aletaan heittää ylimääräisiä. Heti huomaa, että hyvänen aika, tässä on liikaa painoa, heitetään pois tästä laivasta tämä. Että se kevenis ja ei enää vaan sitten osuisi mihinkään kareille ja mihinkään matalikoille, vaan että se kestäisi se laiva. Täytyy tyhjentää lastia. Jumala näyttää. Myrskyt on hyödyllisiä meidän elämäämme. Ne näyttää meille, mitä turhaa meidän elämässämme. Onko sulla turhaa painolastia elämässä? Myrsky kun tulee, niin silloin aletaan keventämään painolastia ja aletaan heittämään pois sitä. Mutta Joona oli mennyt alas laivan pohjalle ja pannut maata ja hän nukkui raskaasti. Tässä on kaveri, joka ei tiedä yhtään missä mennään. Ei yhtään tiedä missä mennään. Vaikka oli myrsky, kova myrsky, hän ei tiennyt mitä tapahtui. Laivuri tuli hänen luoksensa ja sanoi hänelle, mitäs nukut, nouse ja huuda Jumalaasi. Ehkäpä se Jumala muistaa meitä niin, että me huku. Monta kertaa, jos sinä oot sinun sukusi avainhenkilö ja sinä oot joutunut myrskyyn, myrsky on tullut sinun takiasi. Myrsky voi ihan hyvin olla sinun takia, sun lähimmäiset joutuu kärsimään, koska sun lähimmäiset on varmasti siellä juuri siellä kehällä, missä se myrskytuuli on kovimmillaan. Monta kertaa se lepo ja rauha tulee meidän elämämme ja sukuumme sillä, että se avainhenkilö löytyy ja löytää sen lepopaikan sieltä ja sen jälkeen sitten tuleeko se rauha. Ja näin on just Joonan kohdalla. Täällä nimittäin käy sillä tavalla, että ne alkaa tenttaamaan tätä Joonaa, että hei, heitetään arpaa saadaksemme tietää, kenen tänne tämä onnettomuus on meille tullut, kun he heittivät arpaa lankisi arpa Joonalle. Niin he sanoivat hänelle, ilmoita meille, kenen tänne tämä onnettomuus on meille tullut, mikä on toimesi ja mistä tulet, mikä on sinun maasi ja mistä kansasta tulet. Hän vastasi heille, minä olen hebrealainen ja pelkään Herraa, mutta en tarpeeksi.
En todellakaan tarpeeksi. Näin Joonan olisi pitänyt sanoa, koska mä juoksen häntä karkuun. Miehet pelästyivät suuresti ja sanoivat hänelle, miksi olet tehnyt näin? Sillä he tiesivät, että hän oli pakenemassa Herran kasvojen edestä. Hän oli näin ilmaisu se heille. Aika hyvä tyyppi. Mä muuten juoksen mun Jumalani karkuun tässä. Että Jumala antoi mulle tehtävä, mutta mä en halua toteuttaa sitä. Mä menen just päinvastaiseen suuntaan. Eikö se ole aika erikoinen kaveri? No sitten hän sanoi, mitä meidän tehtävä sulle, että meri tulisi meille tyveneksi, sillä meri myrskyisi myrskyä mistä se. Hän vastasi heille, ottakaa minut ja heittäkää minut mereen. Miksi hän sanoi, että odottakaa, mä roiskasen mereen, niin homma hoituu. Ei. Hän sanoi, että ottakaa minut ja heittäkää minut mereen. Hän halusi antautua siihen kokonaan olosuhteiden vietäväksi. Hän halusi kokonaan siinä antautua. Hän teki täyden luovutuksen Jumalalle. Heittäkää minut mereen, niin meri teille tyventyy, sillä minä tiedän, että tämä suuri myrsky on tullut teille minun tähteni. Nyt hän otti vastuun uskovana elämästään. Minä olen vastuussa, minun tähteni on myrsky tullut. Heittäkää mut tuonne jorppakkoon, niin välittömästi myrsky tyyntyy. Ja näin he teki, ja hetken he yritti kyllä soutaa vielä päästäkseen jälleen kuivalle maalle. He ei halunnut ilmeisesti surmata Joonaa tällä tavalla, mutta eivät voineet, sillä meri myrskysi vastaan myrskyä mistänsä. He huusivat Herra ja sanoivat, voi Herra, älä anna meidän hukkua tämän miehen hengen tähden, äläkä lue syyksemme vietonta verta. Eikä Herra lukenutkaan. Heti kun he heitti Joonan mereen, niin meri asettui raivostansa. Välittömästi, huomaatteko? Se ratkaisu voi tulla meidänkin elämäämme ihan heti, kun me vaan oivalletaan, mikä on se, mikä on se numero ykkönen syy siihen, miksi mulla on näin kova myrsky? Heti kun mä oivallan, teen täyden luovutuksen Jumalalle, päin myrsky voi tyyntyä. Sä löydät sen tyvenen sieltä myrskyn keskellä. Vaikka myrsky ei tyytyiskään, niin sinä pääset lepoon ja sinne paikkaan, missä on se tyyni. Ja sen takia mä väitän näin, että olosuhteet muuttuu sinun elämässäsi heti, kun niiden vaikuttavaa muutosvoimaa ei enää tarvita. Jumala voi parantaa sun sairautesi heti, kun sä oot löytänyt levon sairaudesta huolimatta. Ajattelepa tätä. Amen. Voi olla, että Jumala ei ole parantanut sitä sairautta just sen tähden, kun sä et ole vielä oivaltanut, tai sä et ole antanut periksi, tai sä et ole löytänyt sitä rauhaa ja lepoa. Näitä kannattaa pohtia, näitä seikkoja. Joo. Sitten jatkuu ensi numerossa.